Moikka ja tervetuloa uuteen videoon. Nyt päästään vihdoin jatkamaan Paldea Evolvedilla, sillä mulla olisi täällä kokonainen boosterboksi. Tosin ei avata tätä nyt ihan kokonaan tällä videolla. Mä ajattelin ehkä pilkkoa tän kolmeen videoon. Se voisi olla aika hyvä silleen 12 boosteria per video. Niin saadaan pidetty vielä silleen suut järkevän pitu sinne noin videot, koska tohon menee kyllä aika kauan, kun avaa tollasen 36 boosteria. Joten vähän pilkotaan tätä boksia, mutta toivottavasti kuitenkin saatais jokaiselle videolle sit jotain vetoja. Saa nähdä, mitä täällä on, kuinka monta vetoa täällä on. Mulla on pari Chase-korttia tästä Paldea Evolvedista. Yksi on se Wojien Special Illustration Rare. Semmonen vihreä, metsäteemainen, ihan älyttömän hieno, sen mä haluan. Ja toinen on Grusha Full Art Trainerin Special Illustration Rare. Eli periaatteessa kaksi alttia olisi niinku hakusessa. Grushastahan mä sain jo sen niinku normi Full Artin, mut mä haluisin sen Special Illustration Rare. Se on niin hieno, semmonen talvinen maisema, se näkyy sieltä ikkunasta ja siinä oli muistaakseni jotain Starlyä tai jotain Pokemoneita oli siinä oksilla istumassa. Se on niin upean näköinen. Siinä on niinku kaksi semmoista ihan ehdotonta, mitkä mä haluisin täältä. Tokihan täällä on niitä kalliita Ionousu muuta, mut niinku mun mielestä se Grusha on ehkä kaikista hienoin. Tai silloin kaikista hienoin niinku Special Illustration Rare. Se Iono on siisti. Dendraki on ihan siisti, mutta Grusha on mun mielestä niinku, se on tosi hieno, se mä haluisin. Joten toivottavasti jompikumpi niistä tulisi, miksei vaikka molemmatkin, koska mun mielestä Paldea Evolvedin boosterbokseissa pitäisi olla silleen, että siellä on joko kaksi Special Illustration Rarea tai yksi Special Illustration Rare plus yksi kultainen kortti. Ne pitäisi olla silleen, mutta katsotaan miten käy mun boksiin. Todennäköisesti en saa mitään muuta kuin 10 normi Skeledirken EX:ää. Muistatte varmasti viime ETBn aloituksen. Toivottavasti täältä nyt saatais ehkä jotain vähän parempaa kuin se. Mut mulle nyt ainakin riittää nää alkulätinä, että mä haluan päästä avaamaan tätä settiä lisää vihdoin, joten eiköhän hyökätä tän boosterboxin kimppuun. Ja siinä olisi todella nätti Paldea Evolved Booster Box ja ei muuta kuin muovit pois ja oi oi nyt peukut pystyyn, tykkäystä videolle siellä, että saatais jotain oikeesti niinku hyvää täältä. Siellä on Tinglu boosterit näköjään heti ensimmäisenä. Siitäkin on kyllä ihan siisti muuten se Special Illustration Rare, mutta mun mielestä niinku se Wojien on hienoin niinku mun mielestä noista Pokemoneista ja sit se Grusha näistä trainereista. Toki se, mikä se kalan nimi on? Mikä sen nimi oli? Se oli joku Ju. Chieju? Juju? Chiku? Juba? En mä tiedä. Joku semmonen. Mutta se punainen kortti, missä on se kala, sekin on ihan siisti. Toki mä en tykkää siitä Pokemonista ihan hirveästi. Mun mielestä se on ehkä vähän hölmön näköinen, mutta se Special Illustration Rare on tosi hieno. Mutta mun mielestä se Wojien on silti hienompi. Se on niinku mun lemppari. Mutta lähdetään täältä ottamaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ja 12 boosteria tosta ja loput laitetaan nyt sivuun. Seuraavilla videoilla sitten lisää, mut nyt lähdetään avaamaan 12 boosteria Paldea Evolvedia. Ai että, nyt toivotaan, että tulee jotain hyvää. Eiköhän lähetä tästä vaan suoraan availemaan. Otetaan itse asiassa pikkusen lähemmäs, ei ihan noin lähelle, toi on varmaan aika hyvä. Ja mulla on nyt Morpeko tällä kertaa edustamassa täällä. Lähdetään katsomaan, itse asiassa mä täytyy ottaa sliivet tohon esille. Siitä ensimmäistä koodia, energiana voisi olla tuli, no, ei kun vesi. Ja sit lähdetään katsomaan Hopip, Wooper. Onks muuten joku päässyt jo availemaan silleen paljon tätä settiä? Mä tiedän, mä oon nyt aika myöhässä tän niinku kanssa. Onneksi mulla tuli sentään se ETB silloin avattuu niinku aika heti julkarin jälkeen. Mutta onks joku availu jo paljon? Onks tullut jotain superhyviä kortteja täältä? Jotain teidän Chase-kortteja? Jättäkää muuten kommenttiin, mitkä on teidän Chase-kortit tästä setistä. Ensimmäinen reversio on Tadbulb. Toinen reversio on Vrigibaxi. Onko meillä First Pack Magic? Ei. Siis mitä? Tää setti ihan oikeesti. Ei voi olla, että toinenkin video me aloitetaan Skeledirkellä. Siis miten voi olla, että ensin se ETB, me saadaan normi Skeledirken EX heti ekasta. Me avataan boosterboksi ja me saadaan normi Skeledirke ekasta. Ei, mä en hyväksy tätä. Tää Pokemon. Ja mikä täällä on seuraavana? Skeledirke. Juupa juu. Nyt niinku, mä melkein jopa toivoisin ehkä, että mä nyt vaan vetäisin ne kaikki Skeledirket sähkö. Ja sit se olisi niinku siinä. Et sit mulla ois ne ja mun ei tarvitsisi enää nähdä niitä joukkoa. Mut vähän tuntuu, että tää setti nyt trollaa mua ihan koko ajan. Et se antaa mulle
Nyt mä sain tämän toisen tauroksen. Viimeksi saatiin se tulitauros. Koko ajan heittää mulle vaan jotain näitä skeledirkejä. Toki mä en ole vielä sanonut mitään muuta kuin tuon normi EX, mutta eiköhän ne muutkin täältä tuu. Jigglypuffi ja Abomasnow Hollow. Okei. Okay. Ja tiedättekö mitä? Tää Abomasnow ansaitsee sleeven. Toi skeledirke ei saanut mitään muuta kuin kylmää lattiaa. Kolmannen boosterin kimppuun. Ai niin, tässähän on muuten skeledirken special illustration psychic rare myöskin, joten... Voi hitsi, jos täältä tulee special illustration rare, niin please ei sitä. Jouko, ei sitä. Siellä oli passimi on Rock de Reverse, Bravery Charm, Garganalkki tai jotain semmoista. Nää on niin hankalia nämä uudet Pokemonit. Holokortti. Sitten Myskarade boosterin kimppuun. Come on, jotain hyvää täältä. Siinä koodia sähköä. Ei kun vettä tulee. Mikä? Frigibucks. Okei. Okay. Tandemaus. Ketotle. Nakli. Gyroar, Luxio, Special Energy, Heracross Reverse, Giacomo Reverse. Tästäkin muuten on todella tyylikäs se Special Illustration Rare. Se on tosi hieno, se on aika kaukana vaan siellä se ukkeli. Se on semmonen siisti, mä laitan kuvaa tähän. Ja viimeinen, Orikorio Holo, juu. Niin muuta kuin seuraavaa boosteria, anna jotain hyvää sähkö. Vihdoin ei, Fighting, Tropius, Great Ball, Hopip, Makuhita, Aiskue, Iono. Knuckle Stack, Gotorita Reverse, Rapska Reverse ja Glimmora Holo. Tää boksi nyt ei kyllä vaikuta mitenkään kovin hyvältä ainakaan tälle heti alkuunsa. Aloitetaan Skeledirke EX:llä ja sitten 4 holoa sen jälkeen putkeen. Mitä ihmettä, ei taas tätä sieltä ja nyt se sähkö. Ei, täällä ei oo yhtään sähköenergiaa, mitä ihmettä. Slakot, Wooper, Pikachu. Raichu, mitä? Gotitelle, Arctibaxi, se Pikachu Normi EX on muuten kans semmonen, minkä mä haluun. Noista Normi EXistä se olisi tosi kiva saada. Ja Traineri, Reverse, elikkä mitä? Ei voi olla! Tää taitaa olla just se kortti, mistä mä puhuin! Tällä! Yes! Yes! Kyllä, tämä on juuri se kortti, mistä mä puhuin. Tää on niin hieno. Mitä ihmettä, mun toinen Chase-kortti on siinä. Grusha, Trainer, Full Art, Special Illustration Rare. Tää on niin hieno. Tosiaan siellä se on ikkunassa tämmönen talvinen maisema ja siellä on pari pikku starlyä. Ja itse asiassa onks täällä... ei taida. Ei joku Pokemon tuolla kurkkii, kattokaa. Tuolla toisessa yläikkunassa, mä en saa selvää mikä se on, mutta siellä on joku boksu, mikä sieltä kurkkii. Siis tää on niin upea. Miten voikaan olla, että ensimmäinen Special Illustration Rare, minkä mä tästä setistä saan, on mun Chase-kortti. Mitä? Ja onks täällä vielä jotain Puffmotti Holo? Okei. Okay. Sinne niin sleeveen, siis niin upeen näköinen. Wow. Wow, wow, wow. Ja Puffmotti Holo kelpaa kyllä. Ei ollut tuplaholo, joten todella kiva. Ja vielä täällä olisi boostereita jäljellä ihan hyvällä. Ja lähdetään katsoa, mitä täällä vielä tulis. Okei. Okay. Nyt niinku mahdollisesti saattaisi tulla vielä toinen Special Illustration Rare tästä boksista. Toki se ei välttämättä tälle videolle, mutta jollekin mulle videolle. Tai sit kultainen kortti. Joten katsotaan kumpi tulee. Toivottavasti tulee edes jompikumpi, mutta lähdetään katsoa, mitä täällä vielä olis. Kombe, Jigglypuff, Girafarig, Kilowattrel, Azumarill, Vespiquen, Iono, Trainer Reverse, elikkä Reverse, Tinkatuffi, Reverse ja Lowkix Holo. Okei, muistaakseni tämä sain siitä ETBstä silloin. Tän jälkeen olis vielä YK34 boosteria. Tähän tän jälkeen. Nyt tuli se sähkö, kun en tietenkään sitä sanonut. Pavmi, Larvitar, Deino, Sandygast, Grusha, Primeape, Mismagius, Grusha, Reverse ja Girafarig Reverse ja Tinkaton Holo. Voi että kun tulee paljon holoja. Toki ehkä se tarkoittaa sitä, että noissa tulevissa videoissa sitten on todella paljon vetoja, kun tässä ekassa vedetään aika paljon mun mielestä kyllä näitä niinku holoja. Ei muuta kuin lisää boosteria auki, siis tää on niin mukava aina, kun pääsee avaa vähän enemmän kerrallaan. No nyt sitten ne sähköenergiat tulee. Juupa juu, Pinkurchin, Makuhita, Heracross, Kilowattrel, Azumarill, Slowpoke Reverse. Wow,
tää on niin hieno. Ja mä tiedän, että Otto tykkää tästä todella paljon ja mäkin tykkään. Siis tää on niin upeen näköinen. Mouse Holdin Illustration Rare. Siellä ne syö jotain piirakkaa ja silloin sieni hattuna. Ja siis tää on niin upeen näköinen. Wow, onko tupla? Voisko? Onhan se! Kopperaja. Niinhän siinä lukee. Kopperaja EX. Full artti. Erittäin tyylikäs. Mulla ei ollut tätä. Onneksi tää ei ollut se full artti, minkä mä silloin sain mun itse asiassa ihan ensimmäisestä palden avauksesta. Se oli se shortsi, minkä mä tein. Niin erittäin mukava, että kun tulee full artti, niin se ei ole ainakaan tupla full artti. Mutta tää mouse holdi, wow, todella hieno. Kolmanneksi viimeinen boosteri. Siitä koodien sähkö. No eipä tietenkään, mutta lehti täältä saattaisi tulla jotain. Gotikka? Gotikko? Gothita? Maril? Vingul? Miss Magius, Bramblegast, tai jotain semmoista, Traineri, Zaguaro, Treverse, Hydreigon Reverse ja Tyranitar Holo. Tästähän löytyy myöskin Illustration Rare, mikä on todella hieno. Ja tässä setissä on se ihan älyttömän hieno Magikarppi, mikä on ihan älyttömän kallis, niin kuin Illustration Rare. Se olisi tosi kiva saada, mutta katsotaan, fighting. No ei, siis miten voi olla, että tämä sähkö tulee aina, kun mä arvaan sitä Rock D. Pikachu, Slakot, Vatrel, Mabostiff, Pupitar, Flamigo, Weavile, Reverse, Pikachu Reverse ja Baxcalibur Holo. Ja vielä olisi viimeinen boosteri, saataisko Last Pack Magickiä. Tinglu, anna meille joku oikein hyvä sieltä. Vaikka se toinen Special Illustration Rare tähän ekaan videoon, niin voitais aloittaa oikein rytinällä. Toki mun mielestä me kyllä aloitettiin aika rytinällä tää ja vesi. No ei. Quaxly, Charcadet, Relor, Tadbulb, Pupitar, Falkner, Seviper, Phalanxin Reverse, Corvisquire Reverse ja Last Pokachikon! Spiriton Polo! No mä ainakin sanoisin, että tämä ensimmäinen avaus tästä boosterboxista oli erittäin onnistunut, nimittäin mä sain mun yhden Chase-korteista. Mulla oli niinku 2 Chase-korttia plus ehkä se Pikachu, et periaatteessa 3, mitä mä niinku sille oikeasti haluisin. Ja heti ensimmäinen avaus, ja mä sain yhden. Katsotaan vielä nopeasti läpi, mitä kaikkea me saatiin. Holojahan täältä löytyy aika paljon. Spiritompi, Baxcalibur, Tyranitar, Tinkaton, Lowkix, Pavmot, Glimmora, Oricorio, Garganagle ja Abomasnow. No sit täällä oli se yksi normi EX, mut ihan sama, sitä ei kannata muistella. Sit täällä on tää Kopperaja EX. Kertokaa mulle, miten tää lausutaan, mä en tiedä yhtään. Full artti ja todella hieno Illustration Rare Mouse Holdi ja mun Chase-kortti, kyllä! Grusha Special Illustration Rare. Siis mä en voi uskoa, että mä just vedin tän. Mitä ihmettä? Iso kiitos, kun katsoitte videon. Kanava tilaukseen. Laittakaa se kello päälle, niin saatte heti ilmoituksen, kun tulee part 2 tästä ja sen jälkeen tulee sitten vielä part 3. Avataan nyt kolmessa osassa. Toivottavasti tuolla tulee vielä jotain herkkuu. Tuolla pitäisi tosiaan olla joko toinen Special Illustration Rare tai kultainen kortti vielä. Mun mielestä kaikki boksit on ollut, ainakin mitä mä oon kattonut avauksia, että niissä on periaatteessa niinku 2 tommosta oikeasti isoa vetoa. Joten toivottavasti vaikka ensi osassa tuolla tulisi jompikumpi niistä tai jotain muuta kivaa lisää noita Illustration Rareja. Niitä on itse asiassa yllättävän vaikea saada näistä bokseista ja ne on yllättävän kalliita. Tää Mouse Holdikin, mä en nyt tiedä yhtään paljon tällä arvoa, mutta mä sanoisin, että varmaan ainakin 8 euroa saattaa olla tuolla. Nämä on jotenkin tosi hintavia, tai en mä tiedä miksi, mutta ehkä se johtuu just siitä, kun noita on niin vaikea saada tai jotain, mutta no, oli miten oli, pakkohan tämä setti on taas yrittää kerätä täyteen, niin kuin on tuota Scarlet Violet Base nyt tossa tullut keräiltyä. Jossain vaiheessa täytyy avata sitäkin kyllä vielä lisää, mutta eiköhän tämä video nyt ollut tässä. Kiitos, kun katsoitte videon. Me nähdään sitten seuraavassa videossa. Ei muuta kuin moi!